Jaha. Perjantakki illatjut. Niinkin minulla näyttää, minulla on silmä. Eikö se noin pasko on tuossa? Tässä on tuo näyttö, niin siinä on. Äkyreen paska on te. Näyttö on tehty paska. Jaha. Mimmin kikkoitti perjantai-ilta mopetin sarvissa mallasta. Nyt tein tänään semmosen homman. Tuossa... Kato mittepä tuota. Joo. Kyllä pitää joskus selostaa tarkemmin. Hirveä semmonen. Semmonen, jota en oo koskaan tehnyt. Kehto nyt ennen. Näin tähän öö. Opa pattesani että. Joo. Tää kävi nyt niin tuota pulahtamassa vähän. Pulahtamassa. Minä olen kohta pulassa. Ja tuhnimme sorasta vielä kuulunut mitään. Tähän sitä rompoilija ottaa. Perkele. Sano tuossa RH:lla työnnellä tähän sitä rompoilija. Ei ole kuulunut mitään. Hieka ajosta. Perkele. Jaha. Käy vähän pulahtamassa. Mikähän sai se mullaus silloin kesällä tuossa? Se jokin se tuossa kohti semmonen, niin kuin jotkut katsojatkin oli. Ja sen huomas videolla. Minäkin, mutta minä en... Niin kuin... Tai mikä se oli? Pitää käydä uimassa. Vähän virkistä. Tahtoo olla tuo aamuvuoron viikon jälkeen. On vähän puuduksissa on tuota... Niin kun äis. Voi! On se aika kyllä. Oh.
dedication in Israel. Are not let that dedication of Israel. Dedication of Israel. I am not education of Israel. Tyler make the plane so cheap I couldn't help to buy it. Oh. Huomenna terottelin tuossa kirvestä, huomenna on se tiekokko. Perästä kuuluu perki. Katsotaan. Kuinka mun on ne elossa huomisyönä. I not miss the dedication of Israel.